voitais aloitella. Tervetuloa kovasti kuvituksen kevääseen, eli kuvitustaiteen taidepäivään. Mä oon täällä edustamassa kuvittajat ry:tä seremoniamestarina. Mä oon kuvittajalehden toimituspäällikkö, joilla ei ole kuvittajalehteä. Täällä on tosi suuri osa on kuvittajia, mutta heillä jo niin niitä on tuolla vapaasti otettavana tuolla takana. Tänään jaetaan ajatuksia kuvituksesta ja sen rahoituksesta. Entä onko kuvituksella itseisarvoa taiteena? Ja mihin edes tarvitaan apurahoja, kun voi tehdä myös kaupallisia kuvituskeikkoja? Meidän päivän aikataulu on sellainen, että ensin kuullaan kuvittajat ry:n puheenvuoro ja Taiteen edistämiskeskuksen puheenvuoro. Sen jälkeen me tutustutaan kolmeen eri kuvittajaan, jotka kertoo meille työstään. Ja toivon mukaan myös vähän, että miten sillä elää. Ja mihin tarvitaan kuvitustaiteen tukemista. Sitten 2:30 meillä on kahvitauko, jonka jälkeen meille saapuu puhumaan kansanedustaja Outi Alanko-Kahiluoto ja opetuskulttuuriministeriön kulttuurineuvos Petra Haaf. Ja sitten lopuksi meillä on meidän tuottaja ja kuraattori Veera Pekkinen vetää keskustelun kuvituksesta taiteena. Ja käydään läpi sitten nämä paneelikeskustelut, keskustelijat lopuksi. Meillä on koko päivän on tapahtumaa kuvittamassa Terhi Ekebuu, joka tiivistää ja poimii meille olennaiset kohdat. Mutta pidemmittä puhetta, niin voisin kutsua meidän kuvittajatärryyn hallituksen puheenjohtajan Sari Airolan. Kiitos. Kiitos. Tervetuloa munkin puolesta tänne kuvittajien kevätpäivään. Viimeksi olimme pitämässä kuvittajien päivää Taikessa siellä vanhassa talossa vuonna 2014. Paljon on muuttunut ja paljon on toisaalta pysynyt samana. Taikekin on muuttanut ja muuttunutkin. Kuvittajat ry on kasvanut 451 jäseneen. Ja yhdistyksen toiminta on laajentunut. Olemme muun muassa avanneet oman gallerian, kehitämme ammatillista koulutusta ja jäsenpalveluja. Itse kuvituksen kenttä on kehittynyt paljonkin tässä vuodesta 2014. Siksi on hyvä palata kuvituksen pariin myös täällä Taikessa. Kuvitus on taiteen laji, joka on monen välissä, muun muassa kuvataiteen ja muotoilun, jossain siellä harmaalla raja-alueella. Perinteisesti kuvitus on ollut paperilla julkaistu kuvaa liittyen tarinaan, tekstiin tai ideaan. Toisaalta nyt olemme osa tätä päivää ja ulotumme moneen. Yhdistymme muun muassa muotiin, muotoiluun, elokuvaan, kuvataiteeseen tai vaikkapa teatteriin. Nyt kuvitus voi olla vaikka animaatio tai seinämaalaus. Lastenkirjakuvitus on se klassinen kuvituksen laji. Peli- ja digikuvitus taas uutta kuvitusilmaisua. Molemmat elävät rinta rinnan. Joskus alallemme on ollut negatiivinen asia, ettei se helposti pysy yhdessä kategoriassa. Nykypäivänä rajat eri alojen välillä haalistuvat ja liikkuvat, ja kuvituskin näkyy yhä useammilla areenoilla. Kansainvälistyminen on nykypäivää. Monet kuvittajat työskentelevätkin useilla mantereilla tai ainakin useissa maissa ja useiden eri alojen kanssa yhteistyössä. Viikko sitten edesmennyt taidekriitikko ja vaikuttaja Otso Kantokorpi pohti viimeiseksi jääneessä haastattelussaan Ylellä käyttötaiteen ja perinteisen taiteen eroa ja totesi, lainaan, käyttötaiteen ja niin sanotusti oikean taiteen välinen ero on hämärtynyt ja hyvä niin. Aika moni nuorempi taiteilija tekee monenlaisia asioita sujuvasti ja tuskin miettii sitä, että tämä on nyt sitä arvokkaampaa ja oikeaa ja tämä on käyttötaidetta. Olemme kuitenkin huolissaan monista asioista ammattiimme liittyen. Olemme huolissaan apurahoista, niiden määristä ja vertaisarvion vähäisyydestä. Täällä Taikessa olemme osa visuaalisten taiteiden toimikuntaa, jossa on kuvitus, kuvataiteet, valokuvaus ja ympäristötaide.
Me olemme pieni ala toimikunnassa ja Aana myös todella nuori. Vaarana on jäädä isompien jalkoihin. Tarvitsemme siis lisää vertaistukea ja alan arvostusta, jotta pystymme olemaan yhdenvertaisena muiden kanssa. Yksi isompia alueita taiken apurahamyönnöissä kuvittajille on lastenkirjallisuus. Sitä haetaan eniten ja siihen myönnetään eniten rahaa. Lastenkirjallisuus näin pienen kielialueen kulttuurissa on tärkeä osa-alue, vaikka ei olekaan tekijälle mikään kultakaivos. Palkkiot on kuvittajan työmäärään surkean pieniä, ja kuvakirjan tekemisessä on melkein järjestäjä käytettävä apurahaa osana palkkiota. Tämä on epäkohta tulonmuodostuksessa. Lisätuloja kuvittajalle tuovat lainauskorvaukset, originaalimyynti tai oheistuotteet ja näyttelyt. Ja tuntuu siltä, että kuvittajat itsekin uskovat, että apurahaa saa parhaiten kustannussopimuksen kanssa kuvakirjaprojektiin. Ja harvoin uskaltavat hakea epävarmempiin ja uutta luotaaviin projekteihin rahaa taikesta. Toivottavasti tätä rohkeutta saadaan lisää tiedotuksella ja koulutuksella. Tähän panostetaan kuvittajissa jo syksyllä. Ja toivottavasti toimikunnassa uskalletaan tulevaisuudessa myöntää apurahoja rajoja rikkoviin ja uudenlaisia yhdistelmiä tuottaviin projekteihin. Pitkät apurahat tuovat osaltaan arvostusta alalle, ja niitä on melko niukasti tällä hetkellä. Tässä muutamia faktoja apurahamyönnöistä täältä, joita varmasti Henri Terho tulee täydentämään omassa puheenvuorossaan. Visuaalisten taiteiden toimikunnassa kuvitukseen vuonna 2016 haki apurahaa 35 hakijaa ja 25 sai sen. Melkein kaikki myönnetyt olivat kirjaprojekteja, vain 4 oli muuta. Vuonna 2017 apurahaa haki 66 kuvittajaa ja 24 sai sen. Tänä vuonna kohteet olivat vähän monipuolisempia. Haettiin välineisiin, näyttelyihin ja kirjoihin. Yksi myönnetty apuraha oli jopa mobiilisovelluksen kuvitukseen. Hakumäärät ovat yllättävän pieniä kentällä kuultuun rahoituksen tarpeeseen nähden. Nyt siis lisää hakemuksia ja projekteja myöskin tekijöitä. Olemme edelleen huolissaan. Olemme huolissaan taiken alueellisista toimikunnista kuvituksen näkökulmasta. Kuvittajat asuvat enimmäkseen Uudellamaalla, mutta myös muualla Suomessa. Taiken alueellisissa toimikunnissa ei istu tällä hetkellä kuvittaja kuin Uudellamaalla, jossa on Kristiina Louhi. Vertaisarviointi alalla koko Suomen kattavasti on siis heikoissa kantimissa. Tämä näkyy kuvitusapurahan myönnössä kuvituksen ja myös lastenkulttuurikuvituksen osalta. Missään muussa alueellisessa toimikunnassa ei myönnetty viime vuonna kuvitukseen tai kuvitukseen pohjautuvaan projektiin apurahoja kuin siellä Uudellamaalla. Kuvittajia on toki saattanut olla osana työryhmää, mutta kuvitukseen ei saatu apurahaa. Tähän paneudumme osaltamme kuvitteissa asian parantamiseksi. Toivottavasti taikessa myös saadaan kuvituksen ääni paremmin kuuluviin. Edelleen olemme huolissaan. Olemme huolissaan kuvittajan tekijänoikeuksista ja pakkoyhtiöittämisestä. Kuvittajan pääoma on hänen luova työnsä ja tekijänoikeuksien myynti on hänen kauppatavaransa. Freelance-kuvittaja tai omaa yritystään pyörittävä pienyrittäjä kohtaa työssään yhä enenevässä määrin monimutkaisia ja epäreiluja tekijänoikeuskonflikteja. Suurista mediataloista on tullut yhäkin suurempia ja tehokkaampia. Siten heidän sopimusjärjestelmänsäkin on vahva ja tehokas. Pienyrittäjä kuvittaja on melko voimaton monien tekijänoikeuksia sortavien mediatalojen sopimusten edessä, jos niiltä haluaa töitä. Kansainvälistyminen on monelle mahdollisuus, mutta kansainväliset säädökset ja lait tulee opetella, ja sopimukset ovat hyvin monenlaisia ja vaikeita ymmärtää. Yhtäkkiä kuvantekijä tulee olla myös pätevä lakimies. Kuvittaja on pienyrittäjä, lähes aina yksin yrittäjä. Monet kuvittajat ovat pakotetut toimimaan yrittäjinä.
Tulojen pienuus ja todella vaihtelevat tulot ovat ongelma. Joskus eletään köyhyysrajalla. Työttömäksi on käytännössä mahdotonta jäädä, vaikka töitä ei olisi. Pätkätyöt ovat usean todellisuus. Eläkemaksut ja vakuutukset ovat iso ponnistus pientuloiselle yrittäjälle. Eläkkeen pienuus ja epävarmuus pelottaa. Vuosittain kuvituksen alalla myönnetään maksimissaan yksi taiteilijaeläke, joten siitäkään ei monen kannata unelmoida. Olemme huolissaan kuvituksen näkymättömyydestä osana luovaa taloutta ja vientitalouden olemattomuutta. Kuvitus tulisi nostaa osaksi kansallista muotoiluohjelmaa. Kuvitus on kehittynyt viime vuosina vakuuttavaksi ja kasvavaksi osaksi kansallista kulttuuria ja design-vientiämme. Kuvakirja ja alan digiteokset on yksi potentiaalinen kasvava vientiala, jolla suomalaisilla kuvittajilla on paljon laadukasta osaamista. Kuvittajat edistävätkin arvostettujen Bolognan lastenkirjamessujen teemamaa-hanketta. Se toisi näkyvyyttä ja vientimahdollisuuksia suomalaisille kuvittajille ympäri maailmaa. Siihen tarvitaan kuitenkin valtion tukea. Kuvittajat on saatava kattavammin myös esimerkiksi Framin apurahojen pariin. Monilla kuvittajilla on potentiaalia kansainvälisiin yhteistyöprojekteihin, vientiyrityksiin, mutta ilman tukiverkostoa riskit ovat suuret ja uudet toiminnot tuntemattomia. Framin kaltainen rahoitus ja tukitoiminta auttaisi myös kuvittajia verkostoitumaan ja tulemaan tunnetuiksi maamme ulkopuolella. Olemme huolissaan kuvituksen koulutuksesta. Kuvitus on haluttu ammatti, jota ei kuitenkaan voi opiskella Suomessa pääaineena. Monissa muissa maissa voi. Tämä vaikuttaa siihen, että kuvitusta alana ei noteata. Kuvittajaksi ei voi valmistua maisteri- tai kandiohjelmista, vaan toisten alojen sisältä. Kuvittajien koulutustaustat voivatkin vaihdella tekstiilisuunnittelijasta, opettajasta, ohjelmoitsijasta, graafisen suunnittelijan. Kuvitusalan koulutus Suomessa on monen kirjalaa. Kuvitukselle tulisi turvata laadukas ja laaja alainen koulutus. Nykyisellään koulutus on muutaman opintoviikon pintaraapaisu, jonka pohjalta nuoret alalle tulijat ovat innokkaita, mutta turvattomia. Heille ei useinkaan opeteta ammatissa toimimista millään tasolla. Nykyiset tekijänoikeuskysymykset, yrittäjyys, globaalit haasteet ovat oppittavissa ainoastaan kantapään kautta, ei koulutuksessa. Myös alan nopea digitaalinen kehitys ja uuden tyyppiset projektit luovat tarpeen laajapohjaiselle jatkokoulutukselle. Nykyisellään kuvitusta opetetaan kursseina muun muassa Aalto-yliopiston visuaalisen viestinnän muotoilussa, jossa on myös sivuaine mahdollisuus. Lahden muotoiluinstituutissa graafisen suunnittelun laitoksella ja Lapin yliopiston graafisen suunnittelun laitoksella. Niinpä monet nuoret hakeutuvatkin ulkomaille opiskelemaan tätä ammattia ja jäävät sinne. Kuvituksesta tehdään jonkun verran tutkimusta, mutta sekin tehdään aina jossain muussa kontekstissa, esimerkiksi kasvatustieteen, kirjallisuuden tai designin laitoksilla. Tähän tarvitaan muutos, joka tullessaan myös nostaa alan arvostusta. Paitsi huolissaan, olemme kuitenkin innoissaan alasta. Kuvitus elää renessanssiaikaa monin tavoin. Tekijöitä on paljon. Tekijät ovat monipuolisia ammattilaisia, joilla on erilaisia vahvuusalueita. Kuvitusta tarvitaan nykypäivänä monenlaisiin tarpeisiin. Informaatiosta viihteeseen, vakavasta taiteesta slapstick-huumoriin. Kuvittajat ovat rohkeita, innovatiivisia ja ajan hermolla. Tämän alan kehittämiseen ja tukemiseen kannattaa panostaa. Ja näin pitemmittä puheita toivotan puolestani mukavaa kuvituksen päivää. Kiitos, Sari.